Moi. Tiedättekö te mikä päivä tänään on? Tiistai. Niin, koska päivä, ettei koskaan ollut sellaista. Tiedättekö te miksi? Siksi, kun mulla on 2 harkat. Ensin 1,5 tunniksi hiihtämään, sit tunniksi jalkapalloa. Niin. Että paska. On tylsä. Tullaan tunnin päästä hakemaan harkkoihin. Joo. Mä voisin kertoa tästä tulevaisuudesta. Tai niinku kysymyksiä. Multa on kysytty aika paljon. Niin. Ensinnäkin ensimmäinen nää on ihan mieleen ruoke. Mikä se nyt oli? Elikkä mitä blogaajia seuraat? Niitä on monta, mutta mun mielestä parhaimmat niistä on M-Miisas, Mental Sabuke, Ed Speaks, Soikku, MR Tume. No siinä nyt sit olikin. Mut on niitä muitakin. Niinku Papana Naama ja kaikki tällaisia. Mä meinaan ruveta tekemään jotain haasteita ja testivideoita. Joo. Sitten toinen kysymys. No, se tulikin just äsken. Mitä sä aiot tehdä? Aiotko tehdä haastevideoja, pelivideoja vai testivideoja? Mitä sä aiot tehdä? Mulla on ihan sama. Te saatte itse päättää. Vittu paskapala. Saatte itse päättää. Laittakaa tonne alas kommentteihin. Mutta niin, yksi toisi. Ihan paras ykkönen on lakko. Kannattaa katsoa. Niin. Sitten 3. kysymys. Mitä sä teet työksessä? Ei vaan. Ei mitään semmoista ollut. Mikä se oli? Minkä ikäinen oot? Arvaa. 12. Tätä on kohta 13. Niin. Ja 4. kysymys. Missä asut? Postinumero? Riihikoskella, Riihikoski-Pöytyä, postinumero 21870, osoite on Aittapolku 3. Joo. No enää mä en muista näitä kysymyksiä. Niin, joo. Mun mielestä olisi paras, no ei pelivideot on ihan tylsiä mun mielestä. Kyllä niitä voi tehdä, mut siis, niin. Joo, tää video taisi olla sit tässä. Se on sit ensi kertaa ja morjes.